tuun sitten ratsulla täältä syömään sen pois, että sitä ei pitkän pidemmän päälle pysty kuitenkaan suojaamaan. Ja sitten. No nyt vastustaja pelasi toinen C3. Ja nyt mulla on oikeastaan vain yksi siirto, joka on nyt, tai vain yksi hyvä siirto mustalla. Muuten on tilanne se, että jää jumi ja vastaavaa. No se on aika vaikea siirto, mutta mä nyt annan teille kuitenkin mahdollisuuden miettiä, että mikä voisi olla. Sen verran vielä selostaa tosiaan, että valkea haluaa nyt tulla torneella tänne. No B-sotilasta on ehkä muuten vaikea sitten suojata puolelta B5, ja sitten torni tulee vaikka takaisin tai... Ja sitten se on tulossa tänne C6, ja sitä on vaikea estää mitenkään järkevästi. Niin, se kaikki muut siirrot käytännössä aina häviöasemaan. No, ainakin aika hyvin ikävä asemaa pelata. Ja jotain ehdotusta. No okei. Okay. Onko joku ehdotus vai näytäks mä? Mä pelasin ratsu B6, eli nopeasti katsottuna vaikuttaa, että niitä tulee torni B3 ja syödään B7. Ja... No mä annan semmonen, että taustatieto, että vastustaja oli pelannut tosi tai koko pelin suhteellisessa tosi nopeasti ja nytkin tuli nopeasti torni B3 ja meni ratsulla heti A4 ja tuli torni B7 ahneesti, kahdella on enemmän, mutta nyt mustalla on voittoasema ja mikä on mustan siirto. Joo, mä pelasin torni C8, eli nyt tänne ollaan tulossa. Ja sitten vielä jos yrittää vähän niin kuin mennä torni piiloon, niin sitten sit torni tulee kuitenkin C1 ja se lähti jo siellä jumissa taas. Eli nyt valkea ei oikeastaan usein tippuu väkisin, koska torni on tosiaan tulossa tuonne shakilla. Ja no valkee sitten päätti, että hän yrittää sotkea, eli pelaa välisiirron tuosta E5, eli paras siirto, mutta taas ei auta. E5. Mä saan tornia täältä. G3. Sotilaan pois, ei ole vielä tai oma upseeri luottuna, niin pelastetaan sitä, koska valkea upseeri jää kuitenkin kiinni. Lyönti takaisin. Ja nyt mä päätin, että mä lyönkin tuolta. Joo, ihan kiva. Ja sitten kun lyö takaisin, niin sitten mä saan lähetillä lyötyä välissä tämän pois.
niin sanotusti mustan ikävät valtiin saataisiin yhden sotilaan kuitenkin. Eli nyt ollaan siinä tilanteessa, pitää osata tehdä lähetillä ratsulla Martti. No ei. Se ja tulee tästä loppupeleissä. Ai joo. Käytännössä pakottavasti. Joo, no, tässä on se, että... On tuolla on 6 sotilasta. No on, mutta lähetti voi uhrautua siihen sotilaan se, että kuitenkin ehkä Valkea saa jotenkin nää vaihtoa. Että... Eli loppuasemassa Valkoisella H7 sotilas. Joo. Aikanaan. Hmm. Eli käännettiin D5. Mä näytän näitä siirtää aika nopeasti nyt hukkoja 7. G5. Mä löin, F löi. Sotilaan. H4. Otettu oma peli myös. B4. H5. H3. H6. Sinne lyönnit. Katso C3. H7. Lähetti rupeaa taas suojaamaan H8, kun mä lyön tuolla. H4. A5. H3. Nyt ehkä voi tulla tänne puolustamaan. Mä laitoin, lähetin tuonne H8, että ratsu sit voi tulla taas C3, jos haluu. Kunku D3. Ratsu halusi tulla C3. Kunku C4. Kuningas B2. Lähti E7. A4. Lähti löi A4, vielä kun ehtii. Ratsu löi A4. Kukku D3. D5. Joo, kukku D5. Ja nyt mä pelasin ratsu C3. Ja sit tuli luovutus, koska nyt mun ratsu tulee... No, ilman kumman näistä kautta, jos musta Valkea menee tonne, niin mä tuun tähän. Ja sen jälkeen mä tuun F6, ja sit kun ratsu on F6, niin tätä systeemiä ei pysty mitenkään purkamaan. Eli ratsu ajaa ratsu, ja ratsu estää, että kukku ei voi käydä lähetin kimppuun. Elikkä siis... Oliko toi sun ajatus silloin, kun sä pelasit ton lähetin hokossa? Joo, kyllä mä olin nähnyt mielestäni, että niin. Muistaakseni, että nyt tulee näin. Ja... No. Sen jälkeen musta kunnias rauhassa kävelee tuonne syömään ton pois. Okei. Olisit testannut, että myös... Mitä? Vastuisit tehdä, että lähetellä ratsulla Martti kaikki osaa tehdä. No joo, mutta... Tuossa on pitänyt nähdä se jatko siinä vaiheessa, kun siihen valitsi, eli antoi sen A-sotilaan. Niin. Vastustaja tajusi, että se osaa kyllä tehdä sen Joo, siinä on vielä... Sitten ei olisi ollut pakko antaa missään vaiheessa. Joo, mutta on se aika vaikea, jos siinä olisi ollut tulla sille. Ei, kyllä mä sen, vielä pelasin A4 heti vähän niin kuin annan signaalia, että niin, lyö vaan sinne. Niin, kyllä, kyllä. Että tietysti sit se olisi ollut varmaan vastustajalle vielä ärsyttävämpää, että pelataan siellä vielä tunti, että ja sitten niin. Lähden jo kuitenkin. Kyllä, kyllä. Hyvä peli. Se on kuitenkin vissiin ehkä vaikein loppupeli toi Hatsu lähetti. Niin se on, millä pitää tehdä mahti, niin niistä joo. Joka sitten olisi toi oli ihan hyvä muistaa toi. Ratsu tuolla vähän sit tuolla. Toi toi lukkuasema on kiva. Joo, toi ei tullut mieleen, että niinku... Lutisikin. Joo.
Sitten nämä loput pelit on tässä Drammenista ja melkein kronologisessa järjestyksessä mulla tulee. Mikä se Drammenin tilanne oli niin kuin ennen kisaa? Sä... Topi oli kai ykköseksi vai kakkoseksi ja Valo oli vitonen. Pelasitko nopeasti vai kulkitko ajan tarkasti? Tuossa pelissä vai? Niin, tai yleensä. No siellä Drammenissa mä pelasin sillä aika nopeasti, että ei ollut melkein ikinä tilanne, että mulla olisi parempi aika. Mutta tässä mulla oli tosiaan vähän semmoista aikapainetta, että kun vastustaja pelasi tosi nopeasti, en mä tiedä miksi niin nopeasti, että sillä oli ajantarkistuksen jälkeen reilusti yli tuntia aikaa mun mielestä. Joo, mä en tiedä onko siellä muissa Pohjoismaissa jotenkin trendi, että mietitään hirveästi avauksissa, koska katsoin esiin, kun ne norjalaiset pelas keskenään, niin ne oli siirrossa 20 molemmat aikapulassa mun sarjassa. Joo, no en mä tiedä mitä, mä en ole itse asiassa ihan varma, että mitä siinä asemassa oli niin hirveästi mietittävää, mutta... No päättyi se tasa. No kyllä, että päättyi tasa sitten. Mutta ne pelas 60 siirtoa, että sit oltiin aika... Niin siinä oli sellainen tilanne, että Valolle ei riitä tasapeli, jos se norjalaisten peli päättyy ratkaisuun. Mm. Eli tavallaan niiden taktiikka oli venyttää sitä ratkaisua mahdollisimman pitkälle, että näkee, että voittaako Valo vai ei voita. No niin, tulihan se. No niin, eli nyt on peli on... Voitti, niin sitten... Joo, eli peli on... Valkeilla pelaa Nikolai Kistrup, joku tanskalainen, ja mustilla on Toivo Keinänen. Ja peli alkaa C4, E6, G3, E5, no tää... Topi siis sai 5/6, hävisi yhden pelin ja hävisi just sille mestarille. Vertailua näytti. Eikö se mestari menettänyt yli puolipinnaa muuta? Se pelasi 2 tasapeliä. Ah niin se on. Joo. Puolipinnaa oli sitten vertailuissa. Se ero. Eli 2/3 pelaajuus. Oli joo, se oli se toinen kova. Joo, ja siis siellä oli vielä kolmaskin kova, mutta se oli kipeänä siinä hävisi. Tai sai ekana päivänä puolikkaa ja tokana yhden pisteen, että ei ollut ilmeisesti oikein pelikunnossa. Kipeänä pelatakaan. Mm-hmm. Vaikea se on lähteä sieltä poiskaan, jos sä oot matkustanut siitä. Joo, tää on nyt tosiaan... En ole kysynyt, mutta on aika varma, että Toivo voi varmistautua tähän avaukseen. Tai ainakin muista teoriaa ihan hyvin. Dame C4. C5. Linna ja H6. No Dame pois tuolta tempun alta jäämässä. B5 tulee silti. Se palaa A4 ja ehkä haluu omalle tornille jotain näkymiä. Lähti B7. D3. Lähti E7. Nyt valkee päätti lyödä B5 ja tonni ja musta löi. Ja tää on tosiaan asema suunnilleen tasan, että kummallakaan ei ole mitään suurempia tämmösiä heikkouksia tai huonoja nappuloita tai mitään, mutta ei ole myöskään mitään erityisen hyvää. Katso C3, lähti C6, B5,
B3, vaikea haluaa kehittää lähti, jos toinen päin tai tänne päin, tai sitten C4 ei välttämättä tule. Valkea teki E4. Mä en tietysti valkealla ei oikein, että jos kysyy, että missä valkeita tai missä valkea pelaa, no dam-puolella ei oikein voi pelata. Kuningaspuolella ei ole myöskään mitään hyökkäystä. No, sit pitää yrittää ottaa tilaa tässä, mutta ei tätäkään ole ehkä hirveän kiva pelata, että sitten jää oma lähti tänne sotilaan taakse piiloon. Ja vapauttaako ratsu? Joo, vapauttaa sen, mutta onko se ratsu nyt menossa? Sitten jää takasotilas D-linjalle. Niin. Ei se ratsu kuitenkaan, mihin sä olet menossa, kun se on nyt vapaana. Lähti B2, torni A1, se on tämmönen perus. Joo, se on varmaan. Ei tehdä mitään variantia. Torni C8. Eli ideana on nyt vähän kuitenkin, kun tässä on tämmönen, että musta lähti on blokattu, että horjutaan sitä sotilasketjua täällä C4 joskus. Ja sitten toivotaan, että saadaan toi E4 vaikka syötyy pois. Katso D2, eli no se on semmoinen perussiirto, voi olla F4 ja joskus pelataan, tai musta lähtee myös tarttulla tulemaan, että paremmille paikoille. Valkea tekee F4, mutta ei täällä tietenkään mitään hyökkäystä, kun kaikki nappulat on täällä. Että valkea haluaa ottaa tilaa. Lähtiä 3. Katsotaan 6, eli nyt mustan nappulat on hiljalleen kasautunut tänne Daanin puolelle, että sieltä ollaan kohta tulossa. Mitä tuo lähti F3? Onko se G4? Mitä nyt C2 on tulossa? Mun mielestä tappaleet on C4. Niin, lähtiä kolmessa se on suojattuna. G2 se ei ollut niin hyviä, että kuitenkin täällä on nappuloita. Niin, no joo. Okei. Eikä se E5-näkään kovin mielellään pelaa. No ei sitä mielellään kyllä. Että vähän valkealla on kyllä niin kuin ongelma, että ei ole ideoilla. Mikä sä näkisit, että tuon A-linjan merkitys on tuossa, jos ajattelee, että se on kuitenkin niinku periaatteessa avoin linja ja mustalla on daami siellä? No se on avoin linja, mutta ei siellä ole mitään voitettavaa. Niin, se on kyllä totta. Ja lähti voi vaikka tulla B2, ja sitten ei sieltä niin, pitää no, poistua, joo. jos yrittää tulla tuolta sisälle jotenkin. Ei ainakaan vielä ole mitään. Missä otinkaan? Ratsu B6. No valkeen lopulta päätti kehittää tämän lähetin. Sillä ei ollut tosiaan mitään kiirettä, koska ei välttämättä tiedä, että mihin se lähti kuuluu. Mut se nyt tuli tuohon B2 ja nyt musta tekee C4. Ja sääli halutaan täältä odottaa tätä sotilasketjua. Valkeen löi siihen B:llä kerran. Nyt jos lyö uudestaan tuohon, niin sen jälkeen on se vaara, että musta lyö tänne ja sen jälkeen tää tippuu. Elikkä siis kun siinä on se, että valkea lyö tänne, musta lyö, niin tää ratsu menee vaihtoon, joka suojasi tätä aikaisemmin. Eli valkea teki nyt D4, eli nyt täällä on, tää on tosi hyvin suojattu nyt. Ja siinä on myös sekin, että jos valkea olisi avannut tänne, niin sitten siinä on daami ja torni samalla linjalla. Eli sen takia valkeuksia ei halua avata asemaa siellä päin. Tuli ratsu B5. Valkea löi sen. Lähti löi B5.
C3 on tulossa, koska tuolla laatu roikkuu. Valtalaita siihen lähetin blokkaamaan sen sotilaan. Lähetti A4. Ja musta katsoi, että mitä ehkä saatais aikaa. W2. Lähetti B3. Nyt tässä vaikuttaa aika ikävältä tää valkeen asema. Että ei täällä oikein oo mitään peliä, että ne on kyllä sotilaat on kauniisti, mutta jos niitä siirtää, niin sitten ne ei enää ole kauniisti. Jos niitä ei siirrä, niin mitä ne sitten, mitä hyötyy niistä sit on. Ja joskus pitää katsoa tosiaan, tuleeko vaikka ratsua 4 tai niitä tulee. No valkeen jostain syystä päätti tässä pelata E5. Eikö tuliko se vielä? Joo, nyt tuli E5. Tietysti se on hyvä siirto, jos musta ei huomaa, että tää on myös suissa, mutta musta on huomassa. Huomaa. Ja nyt siinä on, tässä on sitten reikä jatkossa. Et sinne voi, sitä voi ratsu halutessaan käyttää tai mitä tulee, tai miten sitä haluaisit käyttää. Se semmoinen on kohta lähtee, kun se ratsu tulee A4 ja vaihtaa tuonne ja lähti B4. Joo. Joo, ja tosiaan tässä, mitä valkeen olisi pitänyt pelata, toinen C1, että just että se C-sotilas ei lähde tästä liikkeelle. Vähän niin kuin kaikki kontrollit on C3 ruutuun. Mutta valkeen pelaa tornin A1. Ja nyt on se tilanne, että tulee ratsua A4, dami C1, ratsu lyö C3, dami lyö, ja sitten lähti tulee D4. Nyt on valkeella, tai mustalla taitaa olla voittoasema jo. Onko tos itseasiassa niinku vähän se, mitä sä sanoitkin, että tai kun mä kysyin äsken, että tietyllä tavalla valkea arvioi tuossa väärin sen, että siellä A-linjalla olisi niin sanotusti jotain saatavaa. Niin, ja no sitten ei se taisi tehdä tollasen ratkaisun. Joo, ei se torni ei kyllä tehnyt yhtään mitään siellä A-linjalla. Aikaisemmin se olisi voinut tulla, silloin se olisi voinut olla ihan ok. Joo, siellä olisi tietysti. Mutta valkealla on tosiaan koko ajan ollut vähän semmoinen ongelma, että mitä nyt pitäisi tehdä, että ei ole mitään suunnitelmaa. Mustalla taisi ollut selkeää, että yritetään painostaa E-sotilasta ja edetään Daavid puolella. Joo, mutta kyllä se nyt, se vaihtaa sen lähettämään, kun sitä on vahva lähettä. Joo. Elikkä sitten Daavid meni E3. Nyt tuli vielä, että Daavid B6, musta olisi kannattanut heti lähteä tuolla sotilaalla liikkeelle. Nyt kannattaisi yrittää tuonne C1 ja jotenkin niin kuin laittaa painostusta siihen sotilaaseen. Mutta valkea pelasi torni B1. Ja sitten kävi ilmi, että vaikuttaa, että se estää C-sotilaan liikkumiseen. Toi on tossa suissa, mutta se tulee silti eteenpäin. Ja idea on se, että jos valkea lyö lähetin, niin musta ei ota ratsua. Vaan sotilas menee vielä eteenpäin ja sitten se menee vielä läpikin väkisin. Mitä ratsu lyö? Mitä? Mitä ratsu lyö? Jos ratsu lyö, niin sitten se menee siitä eteenpäin. Ratsu lyö nyt. Onko tässä voi olla, onko tuo lähetti A5, onko joku puuttuuko tästä jotain? Ei ole se, kun mä katson, että on varmista vielä. Ei, onko mä lähtenyt väärin joo. Lähetti on tullut D2. Siis lyönyt varmaan. Ei kun joo. Se... Joo, se löi heti joo. Joo, sori. Ja sit tuli C3, sit meni dame. C3, C3 ja... Niin dame E3 ja nyt tulee sitten dame B6 ja... Se niin on. Ei, nyt tuli torni C1 tietysti, jos lyö tuolta, niin se voi käydä huonosti. Mutta... Topi näki sen. Topi näki senkin.
ja pelasi C2. Meni eteenpäin vaan ja nyt tosiaan toi sotilas on tosi vaarallinen siinä, että sille ei oikein voi tehdä enää mitään. Tuhri D8, nyt G2. Ja nyt syötiin taas sotilas pois, niin sitä ei pystynyt suojaamaan mitenkään. Ei luovuttamalla ole saatu yhtään pistettä. Ei kukaan ei voittanut luovuttamalla saatu. Minkälaista asema kannattaa jäädä? Voit semmoisen spoilata, että Valkki ei tässä pelissä luovuttanut. No niin. Mä tuli Dami E3. Se ei silti auttanut vaikkei muuta. Joo, ei ollut mitään hyötyä. No nyt musta nappulat tulee vaan hiljalle eteenpäin. Ja torni A1. Viimeinen yritys. Joo, no, mutta Dam pääsee välissä. Dam sappaa nyt. No. Tuliks lyönti vai onko se? Eikin tiedä tästä vastustajasta. Ne vaihtoidaan. Joo, siinä vaihtoja ja torni lyö ja kukku H3 ja H6. Tulee torni vaan tulee D1. Joo. Kukku lähti hyökkäykseen. Aha, se on vaarallinen. Torni D1. Lähtelöä ja voitti laadun. Ja sitten ai niin, se tonne halusi mennä matista. Eikö hetken, mitäs se? Joo, tietysti. Ei saanut mitään tyylipisteitä, että menin mattiin. Ei, mutta siis kunnilla pelasit paremmin, mustilla olla vaan. Tuossa turnaksi mustilla. Mustilla, okei. Valkeilla oli kovemmat vastustajat. Okay. Ykkönen ja kakkonen oli valkeilla. Sitten paritus tuuri tavallaan. Niin, Topilla taas on päinvastoin. Topi pelasi mustilla sitä kovinta vastaan. Toi on kiusallinen kilpailusysteemi senkin takia, että jos joutuu pelastamaan 0 pistettä vastaan jollain pakkoparituskierroksella, häviää kaikki vertailut jatkossa saman pisterimäärillä. Ja sitten taas jos joutuu sitä voittajaa vastaan, niin voittaa kaikki vertailut niitä. Se on niin pienestä kiinni. Ensimmäinen 2 kierrosta ihan lotto. Onko se kuitenkin niin, että siis tuossa turnauksessa ei siis ole minkäänlaista niin kuin, kun mä en tunne näitä nykyisiä kuvioita, niin siinä ei ole minkäänlaista niin pudotuspelityyppistä kuvioa, vaan se puhutaan niin niiden pisteiden ja sitten vertailujen perusteella, jos on tasa. Siinä pelataan, kaikki pelaa 6 peliä, ja pyritään parittaa aina semmoista pelaajaa vastaan, jota vasta ei ole ennen pelannut ja jolla on yhtä paljon pisteitä. Mm. Siellä on lopuksi eniten pisteitä voittaa ja sitten jos päädytään tasapisteisiin, niin sitten on näitä vertailuita. Ja joka maasta oli 2 edustajaa. Joo, ja Pääsaarilta 2. Niin vähän. Siis 12 pelaajaa ryhmässä. Mm-hmm. Toi selolaskija joutui kisojen jälkeen vähän tarvinnan puhkumaan se selolaskija. Niin. Kisan jälkeen vai? Niin. En mä muista. Se oli 2205. Lähtö oli
Ai niin, nämä on eloja tässä. En mä seloja muista, mistä se on eloja. Sitten mulla oli muitakin, mä en muista, oliko muitakin pelaamattomia pelejä, jotka piti ottaa huomioon. Mutta joo, seuraava peli on Valkeilaa Anastasia Nazarova, eli se on suomalainen.